Onneksi olkoon nelipeli. Mä tulin tänne sen takia, kun Saarelainen sanoi, että jos mä en ole siellä tietyssä kahvilassa tiettyä aikaa, niin tulee nukkumatti. Että väkivallan uhallahan tässä kuulijaa. Mitä sä sanoit? Niin mä sanoin tuolle kameralle, että mä oon kohta 30 ja tää on parhaat bileet, missä mä ikinä oon. Noni, hienoa! Moi nelinpeli! Teillä on 2-vuotissynttärit tänään. Muun TV toivottaa teille helvetin paljon onnea. Jatkakaa saman malliin, koska me ihailemme teitä. Ja terve, terve nelinpeli. Ihana oikeastaan olla täällä paikan päällä suoraan teidän 2-vuotissynttäreillä. Tästä on oikeastaan suuri kunnia päästettiin tänä näkemään ihan liveenä tällä hetkellä. Ja suuret terveiset ja respektit teille, koska osata teillä niin mielettömän hyvä materiaali tässä teidän podcast-ohjelmassa. Tuotta videomateriaalissa muutosut, varaslaivat, kaikki muut mitä teidän mahdollista löytyy. Todellakin teissä on oikeasti poveria, taitoa, asennetta, sitä mitä oikeasti tarvitsisi oikeasti nähdä muutenkin suomalaisessa, eli mediassa suorastaan. Olen oikeasti todellisuuden viikon teille. Itse ensi kertaa tässä kameran edessä laittamassa myös viimeksi kysymystä teille niin kuin ihan suoraan podcast-ohjelmiin suoraan, missä mitkin on, kun on monta kertaa siellä käynytkään ei ole paljon, mutta päivän päällä, suuttareilla. Tien nelinpeli, kiitos siellä suoraan paikalla. Pelaa täysin! Mä olen mukavaa asennut. Siis mä muistan kun tää sen podcastin kun te olitte ja sit kun mä... Tää oli muuten kello ja tosi kiva kun te olette jaksanut. YouTube koi ja siellä on videoa ja... Mä nyt nauhoitan jätkät videoon. Tässä kestää vähän, kun appua sen verran, että mun menee vähän tässä. Mä puhun nyt tästä pikkasen näin.
Sebastiakin tuli hakemaan tässä. Sebastiakin nyt tuli tähän häiritään, kun mä kerron, kun täältä niin hyvin nauhoittaa näitä podcasteja. Tuossa on toi Sebastianin kaljun. Mä katselen sitä nyt. Kauankohan tätä nauhaa vielä tässä on? Pitkä on tämä kasetti. Minä täällä lähten nukkumaan. On siellä 3 tuntia vielä. 3 tuntia. No on vielä tässä vaan. Saatan tulla pilkku ennen. Jätkä kello on noin paljon. Ei täällä enää olla. Mä lähden menen. Epätarkka. Perkele, mä osaan käyttää tätä. Joo.